No niin, eikö sabadi kap vaan, ja eikö takaisin porttailemaan. Eli olikohan, että mentiin tänne päin. Ehkä. Aha. No mennäänkö tänne päin sitten? Ei sinne käppää. Aha. Tämähän on. No niin, vastahan mä painoin siitä, en päässy minnekään. Kaukaista jyrinää. Tää on kyllä jännä, kun tässä ei juosta ollenkaan. Kävellään vaan. Pitäisikö mun mennä tonne vai pitäisikö käydä kaahtumassa? Mennään nyt. Mennään vaan tuon. Cave Johnson. That eager voice you heard is the lovely Carolyn, my assistant. Rest assured, she is transferring your honorarium to the charitable organization of your choice. Isn't that right, Carolyn? Yes, sir, Mr. Johnson. She's the backbone of this facility. Free as a postcard, too. Sorry, fellas. She's married. To science. Aha, mitä mun pitää tehdä? Kuoleekohan tässä muuten mitenkä? Ai, kävi ihan mahan pohjasta ottaa. Oh, mä oon tietysti mahan mistä ottaakin, mutta... Enter lukis tuon. Kuitenkin jossain jotkut portaat, mitä pitkin kävelemään. En vaan näe niitä. No, kyllä käyn sammuttamassa valoon pois, niin jospa se auttaisi vähän. No, tuolla on enteri, tuolla. Mitenhän mä sinne pääsen? Onkohan tuolla jotain tekemistä sen kai? Taisinko mä yrittää tota pitkin mennä niinku? No nyt mä tipahan sitä. Ei se enää ota. Nyt tuohon putken päälle, jos tipauttaisi itse. No ei, en sitten pysynyt siinä. Ei se voi kyllä. Pakko ton nyt olla jotenkin niinku kytköksissä tähän. Ihan... Ei siinä vaihtoehtoja voi olla, etteikö se olisi jotenkin. Main leave.
Ei perkele ku ottaa mahasta. Ei saatana. Ei mä oon mitään, mutta se ottaa mahasta. Mistähän nyt menee tonne noin? Täältä ampu. Noin. Ja sitten tuolta jotenkin. Noin. No kun ei se mene siihen. Tostakaan nyt hirveesti hyötyvää on. No oli siitä nyt sen verran, että mä pääsin tänne. Please excuse the inconvenience. The elevator is out of service until. Eli se on poissa käytöstä. No, mutta mä tain päästä kuitenkin. En. Voihan nyt kettujen kukkanen. Eikö tämä nyt olovinnaa sitten mene? Tämähän on siis taas vaihteeksi joku ihan äärettömän helppo. Joka kerta sanoo ihan samaa asiaa kyllä, mutta nyt on varmaan todistettu jo, että miksi mä tänne pääsen, jos mä en sitä voi tehdä mitään.
minkä takia mun pitää tonne, minkä takia mä pääsen tonne, jos siitä ei mitään hyötyä oo. Pistetään se tuo. Ja. Niin no voihan mä hypätä täältä. No niin, paitsi että en sitä hypännyt. No nyt se meni yli sit. No nyt meni ali. Nyt ei me osunut siihen sit. Muuten ihan hyvä. 27. kerta toden sanoo sitten. Nyt ei osu ainakaan. Minkä takia mä en ampunut sitä? Mähän pystyn ampumaan sen. Nyt se meni kyllä niin reaalinen, että en mä pysty enää tosta ampumaan. Kyllä ei tää ollenkaan tasahallinnassa tää peli. No. Niin siis minkä takia se ei ampunut mä tonne? Menikään liian ylös tuo muuten. Noin, kokeillaan nyt. Siihen sitä. Tehdään noin ja ammutaan. No nyt se nyt ei sitten osu ollenkaan siihen. Nyt kun mä haluan tonne päästä. Eikö oikeesti oo mukaan muuta? Vai pitäisikö sen tulla tosta tuo? Mä oon kyllä sitä mieltä, että sen pitäis mennä tosta. Ja nyt hypätään täältä. Mennään niin vaikeeksi tästä. Elikkä toi menee tohon. Mm.
No niin. Menihän se sinne. Vähän potki. There's a thousand tests performed every day here in our enrichment spheres. I can't personally oversee every one of them, so these pre-recorded messages will cover any questions you might have and respond to any incidents that may occur in the course of your science adventure. Your test assignment will vary depending on the manner in which you have bent the world to your will. Those of you helping us test the repulsion gel today, just follow the blue line on the floor. Those of you who volunteered to be injected with praying mantis DNA, I've got some good news and some bad news. Bad news is we're postponing those tests indefinitely. Good news is we've got a much better test for you, finding an army of mantis men. Pick up a rifle and follow the yellow line. You'll know when the test starts. Cave Johnson. Mitäköhän mun mennä tohon? Wait for attendant to begin live. Vaan tää itse nyt aika paljon parempi kun mennä nyt tän portata pitkin ylös. Ainakin mun mielestä. If you've cut yourself at all in the course of these tests, you might have noticed that your blood is pure gasoline. That's normal. We've been shooting you with an invisible laser that's... If you need to go to the bathroom after this next series of tests, please let a test associate know. Because, you know, just a heads up, we're going to have a superconductor turned up full blast and pointed at you for the duration of this next test. I'll be honest, we're throwing science at the wall here to see what sticks. No idea what it'll do. Probably nothing. Best case scenario, you might get some superpowers. Worst case, some tumors, which we'll cut out. Pump Station Alpha. Minähän pitäisi vähän kuunnellakin, mitä ne on puhunut. If you've cut yourself at all in the course of these tests, you might have noticed that your blood is pure gasoline. That's normal. We've been shooting you with an invisible laser that's supposed to turn blood into gasoline. So all that means is it's working. Pakkohan noista ovista nyt jonnekin päästä. If you need to go to the bathroom after this next series of tests, please let a test associate know. Because in all likelihood, whatever comes out of you is going to be cold. Only temporary, so do not worry. If it persists for a week, though, start worrying and come see us. Just a heads up, we're going to have a superconductor turned up full blast and pointed at you for the duration of this next test. I'll be honest, we're throwing science at the wall here to see what sticks. No idea what it'll do. Probably nothing. Best case scenario, you might get some superpowers. Worst case, some tumors, which we'll cut out. Thank you.
ihan päätä tätä ampumista. Joo. No, mutta tässä tää lähti nyt nukkumaan kyllä, mutta sanotaan, että se on moro tältä kertaa.